muotoiltu tummanruskeita nahkaa oleva koru, joka sopii niin kuin aika monenlaiseen tilanteeseen. Tämä on ihan yhtä lailla semmoisen arkipukeutumiseen, tai sitten saattaa olla ihan niin kuin semmoinen vähän särmää tuova juhlaasun lisä. Näitä tosiaan saa mustana, sitten semmoisena vaaleanruskeena, ja tässä on tämä niin kuin ihan tummanruskeena oleva versio. Tämä on aika kestävä koro, vaikka tämä on näin hienoa, tämmöistä kaunista, yksinkertaista kuviota, mutta silti aika kestävä. Tässä on tämmöiset pienet niitit, millä tämän saa kiinnitettyä sitten ranteeseen. Tämmöinen. Tässä on myös muutama eri koko ihan sen takia, että tämä on koruna sellainen, että on aika uniseksi. Sopii sekä miehelle että naiselle. Tämä on yksi sellainen merkki, mitä mä oon ruvennut ihan just edustaa. Tämä oli muistaakseni alun perin, että tämän tekijä on virolaislähtöinen, mutta asuu tällä hetkellä tosiaan Suomessa. Sitten mä oon löytänyt tämmöisen aika mielenkiintoisen yhden korvakoron linjaston. Eli kun meillä yleensä on kaksi korvakoroa, niin tässä onkin nyt kyseessä vain yksi korvakoro. Ja näitä on vähän erilaisia, mä oon tilannut. Nyt valitettavasti paikalla on vaan tää yksi, mutta mä näytän tästä toimintaperiaatteen. Tässähän on tommonen ihan tavallinen niin kuin korvakorun lukko, mikä tuolla alakorvassa tai alakorvassa laitetaan kiinni sinne korvakorun reikään. Ja täällä yläosasta löytyy sitten tämmönen pieni nipsukka, tällainen, millä sen saa sitten kiinni tonne korvalehteen. Mä havainnollistan tässä omassa korvassa, että miltä tää niin kuin tulisi näyttämään. Tässä on vähän, tai aika paljonkin, jos tosiaan sellaista rock'n'roll-henkeä, että tämän kun laittaa toiseen korvaan, niin tämä on kyllä aika monen statement piece. Tykkään ihan hirveästi itse tällaisesta lähtökohdasta. Näitä on tulossa nyt semmoista, tämä on itse asiassa vähän tämmöinen jääkidemäinen, ja näitä on tulossa semmoinen, jossa on vähän sellainen lehtimäinen kuvio myös, tien kun se lehti kasvaisi tuolla korvalehdessä. Sitten on tullut semmoinen, missä on vähän strasseja ja timantteja, eli aika näyttävä pala sekin. Ja nämä on tosiaan ihan uniikkeja yksittäisiä kappaleita, että kahta samanlaista ei ole. Mä laitan sen nyt tonne vähän sivuun. Sitten tää on jännä koro, tää on kaulakoro. Kun mä tästä, tää on ruusukultaa. Laitan sulle vähän tuohon näytille noin. Tää on tällainen niin sanottu viestikoru, salaviestikoru. Tää näyttää ihan tällaiselta tavalliselta roikkuvalta korolta, jossa on tämmöinen kivi tuossa keskellä. Mutta kun sä laitat tänne taakse, miten mä nyt selittäisin, tämän läpinäkyvän kiven taakse kännykän valon, niin se heijastaa tonne seinälle sun haluaman viesti. Tässä lukee rakastan sinua, oiskohan se ollut nyt 20 eri kielellä. Kun tästä heijastaa valon läpi, niin sieltä tulee tonne noista seinään, kun heijastaa, niin seinään tulee 20 kielellä, että rakastan sinua. Tämä voisi toimia myös sellaisena, että jos haluaa vaikka kosia tämän avulla, niin tämähän on mitä mainioin, jos tänne sisälle kirjoittaa viestin, että menetkö kanssani naimisiin. Niin sitten kun se heijastuu siihen seinälle, niin sehän on aika hieno ja ainutlaatuinen hetki. Näitä on saatavana hopeisena. Sitten on tää ruusukulta ja ihan kultaisena. Tää on tosi jotenkin nätti. Siinä on vähän vielä timantteja tossa. Näkyykö teille tossa varressa? Tommonen. Noin. Ja nää on ihan yks
yksilöllisiä, että näihin voidaan tosiaan mikä tahansa teksti tuonne sisälle kirjailla toiveen mukaan. Mitäs muita ottakaas, kun mä otan tästä meidän korupuusta. Tää on itse asiassa ollut yksi meidän suosituimpia malleja. Tää on ihan tällainen yksinkertainen sydän amuletti, jossa on kirjain. Meiltä löytyy kaikki aakkosen, kaikki aakkoset löytyy ja tässä on nyt esillä M-kirja. Tän kun tästä avaa, oottakaas kun mä saan tonne kynnen pistettyä väliin, niin noin. Niin tää aukeaa tällaiseksi, että tänne voi laittaa vaikka sitten kuvan. Näin. Rakastetun kuvan tai vanhempien kuvan tai mitä nyt haluat laittaa. Aikoinaan mulla on siis itsellä ollut tällainen samantyyppinen koru silloin kun olen ollut nuori tyttö. Ja mä kirjoitin tosi pienellä sinne sisälle semmoisen runoon tänne amuletin sisälle. Ja muistaakseni se runo meni näin. Kyselin juuri sydämeltäni, miten se oli ja eli. Hienosti vastasi sydämeni, mutta se valehteli. Ja sit mä taisin jossain vaiheessa sit vaihtaa sen. Eli tännehän mahtuu just vaikka tän kokoinen runo tonne sisälle, että hyvin tommonen pieni. Mä taisin vaihtaa sen sit jossain vaiheessa, kun vähän vanhemmaksi tuli. Tää oli vähän tommonen angstinen nuoruuden runo, mutta taisin sen sitten vaihtaa tosiaan sellaiseksi, että siellä luki, että kieltäymys ei suo minulle vapautusta. Nautinnon tuhansissa siteissä tunnen vapauden itseäni syleilevän. Ja sen kyllä allekirjoitan edelleen. Mitäs muuta? Lisää vähän tämmöstä kantaa ottavaa korukantaa löytyy tästä. Kuten huomaatte, sinne on kirjoitettu whatever. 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 Tämähän on siis sellainen asia, että tämä koru tulee niin kuin näiden kirjainten kanssa. Eli sä pystyt ihan itsenäisesti kirjoittamaan tähän, mitä haluat. Voit kirjoittaa oman nimen tai lapsen nimen tai rakastetun nimen tai sitten voit kirjoittaa whatever. Tää on ihan susta kiinni. Näitä on aika paljon näitä kirjaimia tässä ja valitettavasti ääkköset ja ökköset tästä puuttuu, mutta englanniksi pystyy runoilemaan melkein mitä tahansa. Tähän tosiaan kuuluu, mä nyt en ihan tarkkaa määrä näitä kirjaimia muista, mutta niitä on aika iso määrä, mitä tähän sitten tulee mukaan. Tää on jotenkin semmoiselle itseilmaisevalle ihmiselle erittäin toimiva ratkaisu ja toimiva kuru. Ja tällä pystyy vähän semmoista omaa persoonaa myös kertomaan. Ja tähän voisi kirjoittaa, nyt en ole hirveän pinnalla se laulu A, B, C, D, E, F, U. Niin mitäs jos tähän laittaisikin ne aakkosen kirjaimet sitten tohon ja sillä niin sanotusti mentäis. Näin. Mitäs muuta? Ehkä mä esittelen täällä. Täällä on kans tämmönen yksi, meillä on ihan tällainen yksi käsityöihminen, joka tekee tällaisia puupohjaisia koruja. Tässä on tämmönen koru, jossa on tommonen piismerkki tehty puuelementeillä ja nää on puuhelmiä, mitkä sitten tässä on ympärillä. Tää on ihan tällainen nuori henkilö, joka näitä tekee ja hänellä on hyvin erilaisia näitä kaikenlaisia korujuttuja, mitä sitten lisää tähän. Että muistaakseni saattaa löytyä myös sellainen, missä on ehkä vaan tuo keskisormi, mitä sen lienee sitten tarkoittaa.
korusarja. Tässä on niin kuin kaulakoruja ja sitten on näitä rannekoruja, että voi yhdistää vähän niin kuin erilaisia ihan fiilispohjalta, että mikä just tuntuu niin kuin itselle sopivimmalta vaihtoehdolta. Ja sehän mikä näissä koruissa on aina hirveän hauska, niin kun tää on tosiaan käsityönä tehdä, niin tässä pystyy myös itse vaikuttamaan tähän niin kuin näiden papujen määrään. Et jos on tosi hoikkaranteinen, niin saattaa olla, että tarvitsee sitten vähän vähemmän näitä papuja, kun taas sitten jos on vähän jämäkämmät ranteet. Nyt tässä kun tätä sormeilen tätä korua, niin tulee myös aika vahvasti sellainen rukousnauha vipa. Ehkä tämä toimii semmoisen keskittymiseen myös, että per pallo, niin tulisi aina sitten rukous. Näin. Sitten tämä samainen tekijä, joka tekee noita koruja meille, niin tekee myös täällä itse tällaisia erilaisia riippukorvakoruja, jossa on sulkia ja helmiä ja timantteja. Ja nämäkin vaihtelee tosi paljon ihan niin kuin laidasta laitaa, että minkälaisia näitä meillä täällä on. Ja nämä on tosiaan kaikki kans ihan uniikkeja ja yksilöllisiä niin kuin koruja. Näitä kahta samanlaista ei kans tosiaan ole. Ja nämä on aika näyttävä lisä. Näitä voi ihan siis vaikka ihan tilata silleen omaan iltapukuun sopivana tai omaan rokasusteeseen sopivana. Että siihen laittaa sitten just ne asiat, mitä haluat. Että helmiä tai timantteja tai sulkia ja muuta. Ja nämä on tosi näyttävät. Nämä on aika isot korvakorut, kun huomaa, kun mä tästä mallinnan näitä teille. Nämä on tosiaan aika isot korvakorut. Mutta ihan henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että ei ole mitään järkeä käyttää korvakoruja, jos ei ne ole näyttäviä. Jatku. Helminapit on aika last season mun mielestäni. Mutta nämä on kans ihan semmosia niinku preferenssikysymyksiä, että jos taas tykkää sit semmosesta klassisesta helminäppilähestymisestä, niin sit sillehän on ihan omat kauppansa. Meillä löytyy tätä näyttävää isompaa korusarjaa. Sitten, koska mä tykkään hirveästi työllistää tätä nuorta polvea, niin meillä on tällainen ihminen, joka tekee myös tällaisia käsityönä, tällaisia aika näyttäviä erilaisia, jotenkin vähän tällaisia unisia ja parinnäköisiä korvakoruja. Tämäkin on tosiaan ihan itse tehty ja aika hauska, tosi kevyt. Nämä ei käytännössä paina yhtään mitään nämä korvakorut, vaikka ovat todella näyttäviä. Tämä on kangasta tämä niin kuin alaosa tässä, eli ihan kankaasta tehty. Sitten siihen on lisätty muutama tuommoinen koruhelmi tuonne ja sitten on tämä korvakoruosuus itse. Ja näissä on just tosiaan se, että joskus isot korvakorut meinaa olla sillä lailla, että ne on myös hirveän painavia. Nämä ei paina mitään. Nämä on niin kuin ilmaa olisi korvissa. Tämä on tosiaan hauskan tuntunen tämä. Tämä on ihan tämmöistä joustavaa kangasta. Saattaa olla, että en ole nähnytkin näitä jossain niin kuin kaupassa, kangaskaupassa ja keksinyt siitä, että näistä voisi tehdä koruja. Noin. Sitten ehkä tätä huumoripuolta esittelen sulle vielä. Miten nois tämmöset pienet vihreät pyssyt korviin? Näitä löytyy meiltä punaisena ja vihreänä. Eli nää on ihan kuin tällaiset Barbin pyssyt. Tosin Barbeilla ei varmaan ehkä ikinä ole ollut pyssyjä. Mutta nää on koko luokaltaan sitä, että olisi semmoset. Nämä on jotenkin aika hauskat. Nämä on hirveän tällaiset niin kuin kirkkaan vihreät, tosi kauniit ja hirveän kevyet myös. Vaatii vähän käyttäjältään tosiaan semmoista huumoria, että ei ehkä ihan semmoiselle kaikkein nuivimmalle tyypille niin kuin sopivat vaihtoehdot. Mutta nämä on musta aika hauska, jos yhdistää vaikka semmoisen tosi viralliseen mustaan ja pukuun tämmöiset räväkät korvikset ja sitten ehkä kirkkaan vihreät korkokengät tai tennarit.
myös kerätty tämmösiä pienempiä nippuja, tämmösiä kivoja käsikoruja, jotka näyttää aika hauskalta, kun ne laittaa yhteen. Tossa näette. Eli näitä mä suosittelen ostamaan tämmöseen ryppään aina kerralla. Ne myydäänkin meillä tällaisissa 4 erissä. Et näitä vois ostaa 4 tai 8 tai jopa vaikka 12 ja laittaa ranteeseen. Nämähän on hirveän hauskoja käy aika monen kanssa ja pystyy miettimään, että ottaako valkoista kultaa, mustaa, valkoista hopeeta, mustaa vai millä värillä lähtee yhdistelemään. Nämä on sellaisia helppoja lisätä vähän niin kuin kaikenlaisen arki- tai juhlapukeutumiseen. Toki näitä yksittäin kiva käyttää, mutta ihan henkilökohtaisesti tykkään näistä silleen aika isoissa nipuissa. Näin. Mulle on tulossa ensi viikolla aika paljon lisää koruja. Sieltä on tilaus tulossa. Mulla on yksi taiteilija, joka tekee pieniä maalattuja korvakoruja, jotka on aika hauskoja. Niin mä pääsen esittelemään niitä sit ensi kerralla. Mutta jos haluat näistä jotain nyt lähemmin tutkiskella, niin mä annan sulle ihan aikaa, että sä oot rauhassa. Ja voit vähän kysellä multa myös, jos tuntuu siltä, että tarvitset lisätä. Kaikki nämä korut on eettisesti tehty käsityönä. Mä pyörin pitämään tilauskannan Suomessa tai ainakin hyvin lähellä, että mistään kaukomaalta näitä ei ole kyllä tulossa. Suosis suomalaista niin sanotusti. Näin. Mut joo, mä käyn hakemassa meille vähän tuolta juotavaa ja sä voit ihan rauhassa sillä aikaa keskittyä ja elämään näitä koruja. Käydään sitten läpi yhdessä, että jos siellä on jotain, mistä oot vähän enemmän kiinnostunut, niin mä mielellään autan lisää.